Tervetuloa seuraamaan pyöräretkeämme Saksaan Romantisestrasselle ja sen jatkeeksi osaa Via Claudia Augustasta Itävallan puolelle. Olimme suunnitelleet pyörämatkaa Romantisestrasselle pitkään ja toukokuun alussa 2025 nousimme pyörien kanssa Hämeenlinnasta junaan. Pasilasta pyöräilimme Vuosaaren satamaan. Sähköpyörien kuljettaminen Saksaan oli kätevintä rahtilaivalla, koska lentokoneeseen pyörän akkuja ei voi viedä. Laiva saapuu Travemündeen myöhään illalla, joten majoituksen varaaminen etukäteen on suositeltavaa. Aamulla paikallisjunalla Travemündestä Hampuriin ja siellä vaihto ICE-junaan Würzburgiin. Pitkän matkan juniin on oltava varatut paikat myös pyörille. Menomatkaa varten olimme varanneet ne hyvissä ajoin. Pyöräpaikkojen saamisen vaikeus paluumatkalle paljastui meille myöhemmin. Romanttisen tien pyöräreitti tai Radweg Romantische Straße kulkee Würzburgista Füsseniin, Alppien juurelle Saksan ja Itävallan rajalle. Reitin pohjoinen aloituspaikka on Main-joen varrella sijaitseva Würzburg. Mainjoen eteläpuolella kohoava Marienbergin linnoitus on suomalaisittain erityisen kiinnostava. Ruotsi-Suomen joukot valtasivat tämän linnoituksen 30-vuotisen sodan aikana. Linnan ympärille on myöhemmin rakennettu korkeat suojamuurit, mutta joitakin näitä jyrkkiä kallionrinteitä pitkin suomalais-skotlantilainen sotajoukko kiipesi pimeässä yössä lokakuun 17. päivänä 1631 tekemään voitokasta väkirynnäkköä. Vanha silta Mainjoen ylitse on yksi kaupungin keskeisiä nähtävyyksiä. Sillan viinibaari tarjoilee paikallisia tuotteita, joten zum Prost! 8. toukokuuta 2025 aloitamme Romantisestrassen Würzburgista kohti Füsseniä. Pyörinä meillä molemmilla oli Trekin sähköavusteiset maastopyörät. Oldman Mountain valmistaa myös etupyörän joustoharukkaan sopivia tavaratelineitä kiinnikkeineen, jolloin tavaralaukut saa sekä taakse että eteen. Tankolaukussa kulkee osa tavaroista. Ajamiseen tuovat mukavuutta Speargripin ajokahvat, joissa käsien ajoasento on maantiepyörän tankoa muistuttava. Näin käsien asentoa voi vaihdella mieltymysten mukaan. Reitti on kaupunkien ja kylien välillä suurelta osin pyöräteitä sekä pelto- ja metsäteitä, joissa moottoriajoneuvojen käyttö on sallittu pelkästään paikallisille maanviljelijöille tai muille työtehtävissä oleville. Täällä on tilaa pyöräillä. Pienten kaupunkien tai kylien keskustoissa pyöräteitä ei ole, mutta autoilijat huomioivat pyöräilijät hyvin. Vaikka Romantisestrasse ja moni muu reitti on hyvin merkitty, on navigaattori välttämätön apuväline.
Reitillä on paljon kauniita keskiaikaisia kaupunkeja. Reitti kulkee usein jonkin joen läheisyydessä. Aloituspaikka Würzburg on Mainjoen varrella. Tauberjoen laakson jälkeen Harburgista lähtien reitti kulkee Wörnitsjoen lähellä. Donauwörthin kaupungissa ylitetään Tonava, jonka jälkeen seurataan siihen etelästä laskevaa Lehjokea. Reveketjun kaupoista saa hyvät valmiit lounaat. Rothenburg ob der Tauberilla on mielenkiintoinen historia. Se säästyi 30-vuotisen sodan aikana tuholta tarinan mukaan siksi, että kaupungin entinen pormestari onnistui juomaan yli 3 litraa sisältävän viinimaljan yhdellä siemauksella. Myös toisen maailmansodan aikana Rothenburg pelastui ihmeen kaupalla. Sinne hyökänneen amerikkalaisosaston komentaja oli kuullut äitinsä kertovan liikuttavia tarinoita tästä ihmeellisen kauniista kaupungista ja säästi siksi kaupungin tuholta. Rothenburg ob der Tauberissa on myös ympäri vuoden avoinna oleva jouluaiheisten tavaroiden kauppa ja joulumuseo. Pieni joulukuusen koriste mahtui mukaan uuden pyöräilypäivän aluksi.
Dinkelsbühl oli yksi keskiaikaisista suosikkikaupungeistamme. Kaunista, siistiä ja kaikki kävelyetäisyydellä. Lisäksi hotelli Sininen Hauki ja sen aamiainen oli erinomainen. Terveisiä Dinkelsbühlistä. Mennään ruokailemaan. Se meillä on tavoitteena. Kyllä me jotain täältä löydetään. Tää näyttää vähän siltä, että täällä saattaa olla ravintola. Kyllä. Nördlingenin kaupunki sijaitsee laakeassa kraaterissa, joka muodostui, kun tänne iskeytyi 15 miljoonaa vuotta sitten 1,5 kilometrin mittainen taivaankappale. Pyöreällä kaupungin muurilla on mittaa lähes 3 kilometriä. Vierailupäiväämme sattui paikallinen juhlapäivä ja koululaisetkin olivat pukeutuneet parhaimpiinsa. Börnitsjoen varrella sijaitseva Harburg on jyrkässä rinteessä. Kaupungin näkymää hallitsee linna, jonka vanhimmat osat ovat 1200-luvulta. Aamulla kävelylenkki ylös linnalle. Huolatimme pyörämme alan liikkeessä ennen matkaa ja teimme itse ennalta ne toimet, mitä osasimme. Pyöräni alkoi kuitenkin pitämään ikävää ääntä ja yritimme selvittää äänen lähdettä.
Naksunta pyörässä jatkui, joten pieni poikkeama pyöräliikkeeseen. Suomessa tehdyssä huollossa oli liikkeeltä jäänyt jarrupalat vaihtamatta. Olivat jo vaarallisen kuluneet ja täkäläinen huoltomies arveli naksunnan johtuvan siitä. Siispä uudet palat ja toiveikkaina jälleen matkaan. Lounaalle reveen kuitenkin ensin. Nyt täytyy katsoa kartasta, onko toi se kohta, missä Lehjoki ja Tonava kohtaa. Taitaa olla. Näyttäisi siltä. Tonava maistuu. Toi hetki vielä, kuka mahtaa olla. Tuntuu erikoiselta, että eikö tässä lue Maria? Joo. Se on niin. Kovasti on partaa Marjalla. No, kyllä oli sellainen nimi. Mikä siinä alla on? Sigge. Jatkoimme etelään Lehjoen vartta. Emme ensiksi uskoneet, että tämä olisi oikea ylityspaikka, koska torneissa oli tarjolla vain jyrkkiä portaita eikä pyöräramppeja. Tämä se kuitenkin oli, joten kaikki laukut irti pyöristä sekä pyörät ja laukut kantoon sillalle. Laukut takaisin pyörään ja sitten joen yli. Hikinen urakka. Teltta pystyyn, suihkuun, pizzalähetiltä pizzat ja radlerit. Romantische Straße kulkee päällekkäin Donauwörthistä Füsseniin Via Claudia Augustan kanssa. Via Claudia Augusta on 2000 vuotta vanha roomalainen tie Italiasta Pohjoen laaksosta Tonavalle. Keisari Claudius kehitti tien ensimmäiseksi todelliseksi Alppien ylittäväksi maantieksi yhdistäen Adrianmeren sataman Altinumin Tonavaan. Merkkejä roomalaisten ajasta on näkyvissä runsaasti. Mennään sillä ylitse tästä. Sillä jälkeen käännetään oikealle ja alas, mennään joen toista rantaa eteenpäin. Roomalaiset perustivat nykyisen Augsburgin kaupungin alueelle sotilasleirin vuonna 15 ennen Kristusta ja nimesivät sen keisari Augustuksen mukaan. Vietimme ison osan eilisestä koettaen selvittää paluulippujen hankkimista meille ja pyörillemme takaisin Travemündeen. Tehtävä osoittautui paljon odotettua haasteellisemmaksi, sillä vapaita pyöräpaikkoja ei ollut suunnittelemallemme ajanjaksolle kesäkuussa. Tarkastimme kaikki suuremmat kaupungit ja kylät Sveitsin Zürihistä, Saksan kautta Itävallan Viiniin ja Pohjois-Italiaan. Aina sama tulos, ei vapaita paikkoja pyörille Saksan junissa. Lopulta löysimme paikat Fyssenistä paljon suunniteltua aikaisemmalle päivälle. Päädyimme siten muuttamaan Via Claudian polkemisen Italian Kardijärvelle vain käyntiin Itävallan puolella, palaten takaisin junaa varten Fysseniin. Pyöräni naksunta ja pauke jatkuu ja pahenee. Ei siis ollut kysymys jarrupaloista, vaikka hyvä nekin oli vaihtaa. Uusi suunnitelma. Missä olisi lähin pyörähuoltamo? Kauferingistä näyttäisi googlettamalla löytyvän. Sinne siis. Pyörähuolto löytyi ja he paikallistivat paukkeen kuuluvan takapyörän navasta. Luulisi olevan itsellekin helppoa, mutta kun pauke ei kuulu koko aikaa, ei asia olekaan niin helppoa. Valitettavasti tällä huoltoliikkeellä ei ollut varaosia trekin pyöriin. Osat ovat kuulemma erilaisia kuin täkäläisissä pyörissä tältä osin.
Huoltomies kuitenkin soitti ystävällisesti tuttavalleen Kaufbeurenin kaupungin pyörähuoltoon ja heiltä osia löytyisi. Emme uskaltaneet ajaa 36 kilometriä Kaufbeureniin, vaan ostimme junaliput sellaiseen paikallisjunaan, mihin saa ottaa mukaan polkupyörät. 10 minuuttia ennen junan saapumista tulikin ilmoitus, että tähän junaan ei saakaan ottaa pyöriä. Odotellaan siis tunti lisää seuraavaa junaa ja toivotaan parasta. Seuraavalla junalla pääsimme Kaufbeureniin ja löysimme Fahrbar Bikes-pyöräliikkeen. Tämä olikin todellinen huippuliike. He lupasivat ottaa pyöräni saman tein työn alle, vaikka liikkeen sulkemiseen oli aikaa enää tunti. Huollosta selvittiin takanavan laakereiden vaihtamisella, joten ei tarvinnut ostaa kokonaan uutta takapyörää. Nämä laakerit oli muuten sovittu tarkastettaviksi jo Suomen huollossa. Matkalla selvisi, että asiaa ei oltu hoidettu sovitusti. Pyörän huolto oli vienyt meidät Romantisestrassen reitiltä länteen ja nyt suuntasimme takaisin reitille. Vaikka siirtymä ei ollut mitään pyöräilyn valtareittiä, oli täälläkin hyviä pyöräteitä ja maaseututeitä tarjolla. Reippaan ylämäen jälkeisellä tasanteella avautuivat horisontissa näkyviin alpit, onni juhlavan näköiset. Täällä kristinusko on näkyvissä arjessa kirkkojen lisäksi muun muassa tien varsien krusifikseinä. Kahviloiden tarjonta on runsas, ei tarvitse nälissään tai janoissaan polkea ja tietysti ystävällinen palvelu. Borkenseejärven pohjoisrannan tullessa näkyviin tietää Romantisestrassen määränpään Fyssenin kaupungin olevan lähestymässä, sillä se sijaitsee järven eteläpäässä. Hyvällä näköalapaikalla kannatti vielä nauttia paikallinen pikalounas. Jyrkkänä nauhona noi vuoret alkaa. Füsseniä lähestyttäessä reitti kulkee Neuschwansteinin linnan läheltä. Linnan rakennetti kuningas Ludwig II itselleen residenssiksi. Kuningas kuitenkin kuoli 1886 ennen kuin linna ehti valmistua. Linna on edelleen keskeneräinen, mutta siitä huolimatta yksi Saksan keskeisimpiä turistikohteita. Linna innosti aikanaan myös Walt Disneyä. Hän sai täältä inspiraation Disneylandin prinsessa Ruususen linnan rakentamiseen.
Omasta mielestämme myös Floridan Disney Worldin Tuhkimon linna muistuttaa kovasti tätä linnaa. Füssen sijaitsee 600 metriä Würzburgia korkeammalla. Tätä ylämäkeen ajamista lukemamme materiaali kannusti suosimaan, koska tuulet kuulemme puhaltaisivat tuolloin etupäässä myötäisesti. Meille ei sattunut kovasti myötätuulia, mutta suuntana reitin valinta oli joka tapauksessa hyvä. Meidän reittivalinnoillamme Romantische-Straßelle Würzburgista Füsseniin kertyi poljettua matkaa yhteensä 480 kilometriä. Füssen on kaunis pieni kaupunki ja talojen monet yksityiskohdat hyvin kiinnostavia. Ensimmäisessä majapaikassa Füssenissä oli hyvin tilaa nauttia illasta ja saavutetusta matkan välietapista. Matka jatkuu Via Claudia Augustaa pitkin etelään. Fyssenistä on Itävallan rajalle vain kilometrin verran. Itävallan puolella reitin molemmilla puolilla kohoaa Alppien rinteitä. Tie on jo aikanaan rakennettu helppokulkuisempiin laaksoihin. Pienet kylät ja maaseutumaisema vuorottelevat. Sää suosii meitä.
Reippaan ylämäen huipulla ajoimme Ehrenberger Klausen porteista sisään. Tämä on osa Burgenwelt-Ehrenbergin linnoituskokonaisuutta. Kokonaisuuteen kuuluvat myös Ehrenbergin linnanrauniot mäen päällä, Fort Claudia ja Schlosskopfin linnoitus. Tämä linnoituksen osa toimi keskiajalla tärkeänä tulli- ja puolustusasemana Via Claudia Augustatien varrella. Yläpuolella kulkee nykyisin yli 400 metriä pitkä riippusilta, joka yhdistää kaksi linnoitusta toisiinsa. Reittiä reunustavat vuoret, pienet kaupungit ja kylät sekä niiden välillä olevat maaseutumaisemat muodostavat upeat olosuhteet pyöräilyyn. Tuollapa miehillä mielenkiintoinen toimisto rinteessä. Näyttävät pudottelevan kiviä rinteestä alas. Koko Lermoosin kylän keskusta näytti olevan tietyömaata. Alarinteen puolelle ei tehnyt mieli koukata, koska se olisi tiennyt nousemista takaisin ylärinteeseen. Aikamme harhailtuamme pääsimme kylän keskustan läpi, mutta olimme eksyneet varsinaiselta pyöräilyreitiltä. Suunta oli kuitenkin oikea, ja näillä maanteillä liikenne niin vähäistä, että kyllä täällä sopi hyvin pyöräillä.
Näkymät telttapaikalta olivat täällä vuorten välissä mainiot. Biberviiristä meidän oli käännyttävä takaisin Fysseniin, koska junaliput meille ja pyörillemme oli varattu ainoalle löytämällemme paluupäivälle Travemündeen. Näin alkuperäisestä suunnitelmasta jatkaa Via Claudia Augustaa Italiaan oli tällä kertaa luovuttava, ehkä toisella kertaa. Pääsimme sille pyörätielle, jonka eilen hukkasimme Lermoosin tietyösokkelossa. Radanvarren aurinkoreitti tarjosi hyvät näkymät sekä vuorille että alas laaksoon. Pyörätiet ovat hyvät myös moottoriteiden vieressä. Onneksi reitti kulkee enimmäkseen hiljaisemmilla alueilla. Saimme viimeiseksi yöksi tilavan hotellihuoneen, johon kuului myös oma sauna. Aamulla rautatieasemalla 5 minuuttia ennen junan lähtöä tuli taululle ilmoitus junan peruuntumisesta. Ei korvaavia busseja, eivätkä taksit ota polkupyöriä kyytiin. Vajan 2 tunnin kuluttua pitäisi olla Kaufbeurenissa vaihtamassa Hampuriin menevään junaan ja siitä edelleen Travemündeen yöllä lähtevään laivaan. Siispä takaisin hotellin vastaanottoon kysymään, josko heillä olisi jokin ratkaisu pulmaamme. Pienen neuvottelun jälkeen he soittivat paikalliselle yleismiehelle, joka lupasi ajaa meidät pyörinnemme pakettiautollaan Kaufbeureniin. Ihan tuntuvaa korvausta vastaan tietysti. Olimme Kaufbeurenissa 10 minuuttia ennen junan lähtöä. Meille oli yllätys Saksan junien epäluotettava toiminta. Juna tulee, jos tulee. Ja kun tulee, niin useimmiten myöhässä. Tälläkin matkalla jäimme aikataulusta koko ajan lisää jälkeen. Jokaiselle pyörälle pitää pitkän matkan junissa olla oma etukäteen varattu paikka. Pyörien kuljettaminen junassa on suosittua. Siten pyöräpaikan saaminen pitkälle siirtymälle näytti olevan varsin haastavaa paria viikkoa ennen suunniteltua matkaa. Viimein Hampurissa. Myöhästyimme suunnitellusta junasta Travemündeen, mutta onneksi tunnin kuluttua lähti seuraava. Lähijunissa pyörille ei tarvitse olla erikseen numeroitua paikkalippua.
Pieni pyöräily Skandinaavienkain seisakkeelta Travemünden satamaan. Lipun tarkastuksessa ohjeistetaan pyöräilijöille oma kokoontumispaikka. Tapasimme satamassa mukavan saksalaisen pariskunnan, jotka olivat tulossa ensin Helsinkiin ja sen jälkeen Baltiaan pyöräilemään. Satamassa pyöräilijät ajavat laivaan saattoauton johdattamina yhtenä letkana. Pyörille on oma alueensa laivassa. Finnlinesin laivoilla matka Travemündestä Helsinkiin kestää 30 tuntia. Matkalla on aikaa ottaa rennosti. Vuosaaresta polkaisu Pasilaan, josta lähijunalla Hämeenlinnaan. Onnistunut ja hieno retki.